No niin, eli nyt olisi vähän juusavaihtoehto. Tällainen uusi masaihi. Tässä oli uusi juusi, mutta se ei jousta mihinkään näin. Laitetaan sitten uusi tonne. Eli siitä nyt vähän video. No niin, eli nyt on katteet tosta irti ja täytyy vielä irrottaa tankkia. Sitten ottaa tuo jousi tuolta irti. Ja sitten laittaa uusi vaan paikalle. Tällainen jousi oli siellä. Ja sitten pistää se tohon noin ja tää uusi jousi tilalle. Eli se on tällainen aika samanlainen, mutta tässä jossain siellä. Siellä on jousi kiinni. Sitten vielä täytyy laittaa katteet ja kaikki paikalleen. Ja tähän tosiaan kaikki sähköt tehty itse. Ja siinä toiminut kaikki vaan. Ja video ei ole tullut sen takia vähän aikaa nyt, kun Derbis meni kytki ja tosiaan tässä on tää kytkikruunu, niin siellä sisällä on vielä holkki. Ja se oli leikannut tonne sisälle kiinni, niin se ei erottanut ollenkaan kytkit, niin siihen tuli kokonaan uusi kytkikruunu ja tän holkitilalle tuli neulalaakeri.